Microsoft Copilotin laatua ei voida kauheasti hehkuttaa. Kiltisti sanottuna se on vähän vaihteleva, ja tekoälynä on jäänyt monella tapaa jalkoihin muille. Mutta mitäs jos sanoisin, että pystyt saamaan sitä ihan yhtä hyvää jälkeä ulos kuin ChatGPTstä tai jopa Cloudesta? Ja tässä onkin kyse parista uutuudesta, mitä sinne on tullut, mitä et välttämättä ole huomannut. Ja huomautettakoon, että emme nyt puhu kotiversiosta Copilotista, vaan työversiosta, eli Microsoft 365 Copilotista. Lähdetään katsomaan, mistä niissä on kyse. Aloitetaan lisämaksuttomasta Copilot Basicista, sinne on nimittäin tullut jotain todella päheää. Normaalistihan Copilotissa, jos annat tänne jonkinnäköisen käskyn, niin kuin tässä pyydetään analysoimaan galaktisen tasavallan muuttumista imperiumiksi Star Warsin esiosissa. Se lähtee rakentamaan minulle jonkinnäköistä vastausta. Ja tässä se voi käyttää ajattelevaa tai nopeaa mallia. Kumpaa tahansa se käyttää vanhempaa GPT-mallia ja tuottaa meille jotain, mikä ei välttämättä ole niin kauhean mielenkiintoista tai hyvin kirjoitettu. Parantaakseni tätä voin kuitenkin ottaa käyttöön kehittyneemmän tekoälymallin. Napsutan täältä ylhäältä uuden chatin, ja tässä uudessa chatissa valitsen vieressä olevasta valikosta, mitä mallia käyttää tässä. Normaalistihan nimittäin tämä käyttää itse valitsemaansa mallia, mutta nämä valitut mallit eivät ole niitä viimeisimpiä ChatGPT-malleja, ja jopa Copilot Basic antaa nykyään valita myös OpenAIn uudempia malleja. Parasta mahdollista laatua varten voin valita täältä GPT 5.5 Quick Responsin tai Think Deeperin. Ja jos valitsen täältä nyt vaikka 5.5 Think Deeper-mallin ja annan sille täysin saman käskyn kuin äsken, se tuottaa meille aivan eritasoisen vastauksen. Näin olemme saaneet uuden vastauksen. Verrataan näitä kahta keskenään. Molemmat näistä aloittavat lyhennetyllä versiolla, joka on itse asiassa käsky, minkä olen opettanut Copilotille. Haluan aina lyhennetyn version. Tässä huomaamme, että perusmalli loi toki vähän lyhyemmän lyhennetyn version, kun taas uusi malli, vaikka se on hieman pidempi, on kirjoittanut tämän enemmän juuri siihen tyyliin, mitä halusimme. Esimerkiksi vanha malli kirjoitti galaktisen tasavallan muutos imperiumiksi muistuttaa epäonnistunutta yritysfuusiota, jossa johto uskoi vakauteen, aliarvioi kilpailijan ja sivuutti muutosjohtamisen. Jedi-järjestö oli organisaatiokulttuurilta liian kangistunut nähtäkseen sithien ketterät kulissien takaiset innovaatiot ja valtasiirtymän dynamiikan. Tämä on ensinnäkin erittäin kliseistä ja hyvin tekoälymäistä ja hyvin semmoinen kylmä ja kuiva teksti. Jos katsomme tätä toista, galaktisen tasavallan muuttuminen imperiumiksi näyttää johtoryhmän näkökulmasta epäonnistuneelta yritysfuusiolta, jossa vanha emoyhtiö, tasavalta ja sen sisäinen asiantuntijaorganisaatio, jedit, eivät tunnistaneet kilpailijan eli sithien uutta toimintamallia. Jedit luottivat liikaa perinteiseen asemaan ja sääntöihin. Sithit toimivat ketterästi, verkostomaisesti ja psykologisesti taitavasti. Lopputulos oli vihamielinen haltuunotto, joka naamioitiin hallituksi muutokseksi. Tässä huomaamme, että tämä jälkimmäinen ei kuulosta läheskään yhtä paljon tekoälyltä ja on myöskin kirjoitettu paljon tähän sopivammalla tyylillä. Jos lähdemme katsomaan sitten näitä muita kohtia, näemme yleisessä tekstissä saman. Tämä perusteksti täällä vasemmalla, joka on kirjoitettu vanhalla mallilla, sisältää kaiken näköistä tympeää. Tämä on aika pitkälti rakennettu näiden 3 säännön mukaan, mitä tekoäly toistelee joka paikassa. 3 pointtia, 3 pointtia, 3 pointtia. Siinä taas, missä tämä oikealla oleva teksti näyttää paljon orgaanisemmalta, tekstin mitta vaihtelee, kappaleet ovat monipuolisempia ja mielenkiintoisempia. Lisäksi tämä on pystynyt miettimään tätä asiaa oikeasti paljon syvällisemmin. Yleisesti tässä tuo vanhempi malli tuotti ihan kelvollisen tekstin. Rakenne oli sinällään selkeä, analogia mitä se teki oli toimiva ja lopputulos oli luettava, mutta se oli pintatason analyysi. Se toteaa esimerkiksi, että jedit ovat kangistuneita ja sithit ketteriä, mutta ei oikeastaan kerro miksi tai miten. Uusi malli menee tässä paljon syvemmälle. Muutama kohta, mitä voisi nostaa esille, mitkä kertovat erosta parhaiten. Ensimmäinen on Anakin-analyysi. Uusi malli kirjoittaa, jedit tarjosivat Anakinille sääntöjä, Palpatine tarjosi merkitystä, tunnustusta ja lupauksen hallinnasta. Kilpailija voitti työntekijäkokemuksessa. Tämä on sellainen oivallus, jota vanha malli ei edes yritä. Se yhdistää vain Star Wars-tarinan suoraan siihen, miten organisaatiot menettävät avainhenkilöitä ja tekee sen yhdellä lauseella. Toinen on kohta, jossa uusi malli kuvaa jedien virhettä hyväksyä kenraalin rooli kloonisodissa. Se tiivistää asian näin. Sisäinen tarkastus siirrettiin linjajohtoon kesken väärinkäytöstutkinnan. Tämä on juuri sitä, miltä johtoryhmän muistiolta pitäisi odottaa. Monimutkainen tilanne puristettuna tuttuun bisneskieleen niin, että se osuu juuri kohdalleen. Kolmas ero on rakenteellinen. Uudessa mallissa on erillinen osio oikein siitä, miten jedien oppimiskyky heikkeni. Se ei vain kuvaile, mitä tapahtuu, vaan kysyy, miksi organisaatio ei pystynyt reagoimaan. Se nostaa esiin kysymyksiä, joita jedien olisi pitänyt esittää itselleen. Tällaista itsekriittistä analyysikerrosta vanhasta mallista ei vaan löydy. Eli lyhyesti tämä vanha malli kertoo, mitä tapahtui, uusi malli selittää miksi ja mitä siitä pitäisi oppia. Ja ennen kuin joku alkaa selittämään, että tässä oli turha tähtien sota esimerkki, Star Wars geek. Huomioi, että tämähän on nimenomaan sellaista analyysiä, mitä businessdatasta pitäisi saada irti.
Mutta mainitsin syystä tämän lisämaksullisen version. Tässä minulla on Copilot Premium ja sinne on tullut toinen erittäin kiva parannus. Nimittäin täällä, jos valitset mallivalikon, voit valita tänne myös Clouden mallin, eli Opuksen käyttöön. Otetaan kuitenkin ensin esimerkki, jossa käytämme syvää ajattelua ilman, että käytämme Opusta. Pyydän tätä suunnittelemaan optimaalisen ja nopeimman mahdollisen resurssien keruuketjun Minecraftissa pelin alusta asti, että pelaajalla olisi täyttisi timanttivarustus. Annan siihen muutamia muita speksejä. Luonnollisesti laitan myös Opuksen tekemään tätä vastaavaa täysin samalla promptilla. Tässä huomaamme, että perusmalli onnistuu itse asiassa hieman nopeammin suorittamaan lopputuloksensa ja saamaan meille vastauksen. Jos katsomme optimaalista keruuketjua, minkä molemmat ovat rakentaneet, vanha malli on rakentanut ketjun, jossa ensin kerätään puu- ja peruscraftaus, sitten kiveä, uunia, varafuel, hiiltä, laskeutumisreitti, rauta, päivitykset rautahakkuun, nopea laskeutuminen timanttivyöhykkeelle, timanttihubi, timanttien keruu, paluu ylös ja täysin valmis timanttivarustus. Jos taas katsomme, mitä Cloud on rakentanut, täällä näemme puun keruun ensimmäisenä vaiheena, toisena kiven louhinnan, sitten hiilen ja raudan keruun, raudan sulatuksen ja rautatyökalut, laskeutumisen timanttitasolle, timanttien louhinnan ja varusteiden valmistuksen. Se on onnistunut rakentamaan tämän hieman 7 vaiheella. Tässä on aika paljon samoja asioita näissä vaiheissa kuin äskenkin, mutta tämä reitti vaikuttaisi optimaalisemmalta itse asiassa. Jos katsomme, mitä muuta tähän vastaukseen on tullut, perus Thinking-malli päättää sen tähän. Siinä missä Cloud on rakentanut meille myös Malmille pikaviitetaulukon ja sitten joukon tärkeimpiä optimointivinkkejä, mitä käyttää saadaksemme tämän pelistrategian toimimaan. Jos katsotaan Minecraft-esimerkkiä tarkemmin, molemmat mallit tuottavat toimivan taulukon, mutta ero on siinä, miten hyvin kokonaisuus palvelee lukijaa. Vanhan mallin 12-vaiheinen ketju on toki yksityiskohtainen, mutta varsin raskas seurata. Uusi malli tiivistää saman 7 vaiheeseen ja lopputulos on paljon selkeämpi. Isompi ero totta kai on se, että Cloud tekee taulukon ympärille tämän Malmien pikaviitetaulukon, josta näkee yhdellä silmäyksellä kaikkien Malmien parhaat tasot ja vaadittavat hakut. Se myös selittää optimointivinkissä, miksi tietyt valinnat ovat järkeviä. Esimerkiksi, miksi vesisanko on kriittinen, miksi ilmalle alttiit timanttiesiintymät vähenevät 1.18 version jälkeen, ja miksi strip mining on tehokkain menetelmä, kun mennään syvemmille tasoille. Vanha malli antaa ohjeet, uusi malli antaa ohjeet ja selittää logiikan niiden takana, jolloin pelaaja osaa myös soveltaa tätä tietoa. Kokeillaan sitten vielä yhtä esimerkkiä. Tämän ajan kaikille näille. Tässä pyydän sitä selittämään ensimmäisen Matrix-elokuvan juonen käänteisessä järjestyksessä lopusta alkuun ja noudatettava seuraavia sääntöjä. Et saa käyttää simulaatio-, kone- tai tietokonesanoja, vastaus täytyy muotoilla ranskalaiseksi viivastoksi ja jokaisen palluran sanan on alettava aakkosten seuraavalla kirjaimella, ensimmäinen A:lla, toinen B:llä, kolmas C:llä, kunnes olet päässyt kirjaimeen J. Lähetämme tämän ensin perusmallille. Toki tässäkin annamme sille sen edun, että se saa käyttää Think Deeperia. Lähetän tämän myös GPT 5.5 Think-mallille ja lopuksi Clouden Opukselle. Tässä ensin mitä perusmalli tekee. Aivistettynä on ensimmäinen kohta, mikä on tietysti siansaksaa, mutta siinä kerrotaan oikein, mitä Neo siinä tekee. Toisena kerrotaan, että bileiden sijaan on luvassa viimeinen yhteenotto. Sitten puhutaan sirkusmaisesta, draaman ytimestä, ennustuksesta, filosofista, goottilaista, hiljaisesta ihmetyksestä ja jännityksestä. Vain yksi näistä alkutermeistä oli täysin virheellinen, mikä on tietysti jotain, mitä helposti varsinkin vanhemmilla malleilla tapahtuu, kun ne pakotetaan suomeksi käyttämään tietyn tyyppistä sanaa. Sinällään tässä on juoni kohdallaan, mutta tämä ei ole kauhean mielenkiintoisesti kerrottu. GPT 5.5 taas rakensi tämmöisen. Aivan lopussa on ensinnäkin tämä aloitus, mikä on huomattavasti lyyrisemmin sanottu. Ne osoittaa varjoittavan puhelun valtaa pitäville järjestelmälle ja nousee ilmaan täysin omaa voimaansa heränneenä, mikä kuvaa paremmin sitä, mitä tässä tapahtuu. Sitten B:n se ottaa termillä banaalimpi kuolema jää taakse, kun Trinityn rakkauden tunnustus ja suunnitelma palauttavat Neon, minkä jälkeen hän näkee ympäristön pelkkänä virtaavana koodina ja murskaa Smithin. Ja sitten cowboymainen takaa jo päättyy siihen, että Neo ehtii pakoreitille vasta pitkän kamppailun jälkeen, vaikka Smith ja muut agentit jahtaavat häntä armotta. Erittäin hyvin kirjoitettu, mielenkiintoisesti rakennettu ja tuo terminologia toimii tässä paljon paremmin. Tai tässä Opuksen vastaus. Tässä huomaamme, että tämä on rakentanut tähän myös järkeviä lauseita ja korostanut sanat vähän eri tavalla. Aivan lopussa Neo hyväksyy kohtalonsa valittuna, brutaalista kuolemastaan huolimatta, crescendoksi yltyvä taistelu dramaattisessa pelastusoperaatiossa. Myös tässä tekstiä on käytetty oikein. Kolmas tehtävä oli totta kai mielenkiintoisia ja arvioitava, koska siinä oli hyvin tiukat säännöt. Elokuvan juoni piti kertoa nimenomaan käänteisessä järjestyksessä, ja jokainen kappale piti aloittaa aakkosjärjestyksessä A:sta eteenpäin, ja uutta sanaa ei saanut käyttää ollenkaan. Säännöllisesti paras oli
Tässä ehdottomasti Claude. Sen kronologia oli täydellinen ja kaikki keskeiset kohtaukset olivat mukana oikeassa järjestyksessä. Se rikkoi kieltosääntöä 3, ja yksi niistä oli ihan suora osuma lauseessa herääminen todelliseen maailmaan on suoraan kiellettyjen sanojen listalla. ChatGPT vastaavasti löytää parhaan tasapainon, se kattaa juonen lähes täydellisesti, noudattaa aakkosjärjestystä ja välttää kiellettyjä sanoja yhtä rajatapausta lukuun ottamatta. Se on kokonaisuutena vahva suoritus. Copilotin perusmalli noudattaa sääntöjä kohtuullisesti, mutta esimerkiksi juonen kattavuus jää puutteelliseksi, Cypherin petos, Neon kuolema, Trinitin suunnelma puuttuvat kokonaan, ja ne ovat aika keskeisiä kohtauksia. Tämä tehtävä osoittaa aika mielenkiintoisen asian. Paremmat, uudemmat mallit, kuten Claude ja ChatGPT, eivät aina välttämättä tarkoita vain parempaa sääntöjen noudattamista. Esimerkiksi tuo Claude tuottaa rikkainta sisältöä tähän, mutta juuri siksi ehkä vähän unohtaa joitakin rajoituksia. Vastaavasti ChatGPT taas hallitsee molemmat ulottuvuudet ja se on käytännössä ehkä se arvokkaampi taito näistä. Osoittaen, että vaikka Claudekin on todella hypetetty, ChatGPTn uusimmat mallit eivät ole todellakaan vitsejä. Tässä joka tapauksessa oli uutuudet Copilotista. Nämä uudet mallit tekevät sen käytöstä paljon mukavampaa. Huomio, että nämä eivät välttämättä ole kaikissa organisaatioissa vielä sallittuja, eli jos lähdet valitsemaan mallia eikä malli anna sinulle näitä malleja, se ei ole odottamatonta. Esimerkiksi Claude-malli vaatii maksullisen Copilot-tilauksen, eli Copilot Premiumin, taas GPT-malleja pitäisi pystyä käyttämään Copilot Basicillä, mutta organisaatiossa oltaan voitu rajoittaa myös näitä. Toivottavasti videosta oli hyötyä. Jos oli, pistä kanava tilaukseen ja liity ihmeessä kanavan jäseneksi. Jäsenet pääsevät katsomaan tulevat videot etukäteen ja saavat muitakin etuja. Vepope kiittää ja kuittaa.